niin. Aivan tältä JCPn poikosta. Joo, ollaan nyt täällä mettän keskellä, eli Lapualla toisin sanoen. Kerätään noita eilen paalattuja paalia. Ja toinen kuski ajaa tuota valmettia ja mä sitten lastaan kurottajalla näitä kyyttiä. Viimeistä kuormaa täällä tehdään, että sitten nyt kun saadaan tämä viimeinen kuorma ajettua, niin sitten mä tuun hakemaan siitä oikealta rivistä niitä viimevuotisia. Siisemes vuotaa tuo kauhan tuo okitussylinteri aika pidusti tuota öljyä, niin se pitäisi viedä johon pajalle. Tuo makeuden hydrauliikka porttiini. Tiedätte Lapualla tuolla teollisuusalueella. Tai sitten Ravalsu, kumpi ne onkaan. Huonompi on silloin parempaa, niin melkein. Niin se vasikka ei kasva liikaa siellä sisällä sitä rataa. Samoin jollekin hiehoille sitä on hyvä antaa ja sitä rataa. Tai emolehmille, varsinkin silloin kun niillä ei ole vasikkaa itse muuta kuin mahas silloin. Me otetaan eroa silloin. Tämä oli kumminkin tällaista niin sanottua nuorta heinää. Ei ole tupilla vielä. Täällä tehdään oma kasatte kokonaan. Tuohon oppii ne olokipaalit, niin siihen viereen näitä on tehty. Sitten tuo vanahana tehdyt heinät. Niin. Teille tehdään sitten oma kanssa katsoa nyt mihinkään. Thank you.
isoa virheliikettä tarvitse tehdä, että olisit tuosta pihilistä lutskahtaa, niin näytin tuloa teipille kysyttä. Suoralla hyppäyksellä tänne samalle pellolle. Ilta 7 on kello. Suoraan Valtteran puolikkoa solmaa ja me otetaan viime vuoden ykköstä. Ne on paalannuttu viime vuoden juhannuksena nämä paalitusviiniä. Viimeisiä fentillä paalattuja paalia. Mä ajattelin, kun nyt sattuu olemaan loppuaikaa sopivasti, niin ajaa näitä viime vuotisiakin pois.
ottaa toi paljon vaan tosta, mutta kun tulee se päälle, niin se on ihan perussäätö. Tällainen video nyt tällä kertaa ja kiitti kaikille, jotka tämä jaksoa kattua, niin tällä on lisää.